videolle. Hyvä, tuva. Hyvä. Älä puristakaan alta leuaa. On ihan oikein. On sinne kärkeä. Oi! Oi! Nythän se oli jo vähän liikaa. No niin oli. Tuva. Tää menee nimittäin tikkatauluun pystyyn, kun heittää sen. Niin. Potkuja. Liina. Virrotuksen jälkeen mennä vähän ärsykkeen. Irti ja hyvin se kanava. No niin no. Vähän sais olla rennompi, että sen joku. Niin. Täällä on oikein. Aika raakasti meni kiinni. Jää. Nyt nyt. Voidatte isäs painaa yhtään enempää. Ei kerta vielä. Käsken vaan. Jalaske. Sehän oli muuten, tuli mieleeni, kallis sulla se irrotus, kun se irrotus.